Persti! Jatkakaa. Mitäs tämä on? Mikäs mies te olette? Vartiomies. Vartiomies hän onkin sellainen mies, että hänelle ei pidä rähissä. Hän kun näet onkin saat suuret valtuudet. Vartiomies. Mitä te teette? Mie kaivera lampun jalkaan. Et sinä. Johahan alkaa olla sen verran hahmolla. Tästä tullookin sellainen jalka, jota pois tieltä. Ettekö te käsitä, että te olette vartiomies? Kyllä, mie. Mitäs varten mie tässä muuta sit olisi? Mikä teidän nimenne on? Rokka. Antero on etunimi. Toista etunimeä ei ole. Rokka. Kuulette tästä vielä.